on nyt tämmönen tilanne, että mun pitäisi jotakin aloittaa tämä seuraava kappale tunnelmallisesti, niin sanotusti, niin sä kitarahenkisesti. Mä haluaisin, että sä tulisit tänne ihmistä lähelle iholle murjastamaan meidän hienoa eturiviä. Hienoa. Tulkaa nyt. Hän on Sipe Santapukki. Usko lauluihin, ne tekee susta haaveja. Ne voi saada sut kaivelemaan asioita, joilta mielesi koittaa sua suojella. Niillä on taipumus sotkee kaikki ajatukset ja jättää kaaoksen. Meistä jokainen on polku jonnekin, mutta viisaus on siinä, että ymmärtää, ketä seurata pitkään, milloin kääntyy pois, ja että ihmistä pitkin sä et ikinä voi itseesi matkustaa. Usko lauluihin.